Mitä helvettiä, haluatko parantaa suoraan? Turpa kiinni Windows! No niin, terve, terve. Ai joo, heräsin tossa justiin. Ei vaan. Eli lakko täällä. Nyt on tota vastausten vuoro. Mun QA-video ja yllättävän paljon tuli tota noita kommentteja. En olisi ikinä uskonut, että niin paljon tuli. Tässä näkyy, että 85 kommenttia, what the fuck? Mä en voinut tässä vastailla näihin, mutta katsotaan nyt miten kauan tässä menee. Eli aloitellaan. Efka HD kysyn, mikä sun oikea nimi? Mun oikea nimi on Erik. Ja eiköhän etunimi riitä. Deathman kysely, mistä sait inspiraatio aloittaa tubaamisen videoiden tekemisen? Mistäköhän se on lähtenyt? Siinä ei ole sillä lailla ollut mitään inspiraatioa periaatteessa, että tai totta kai siinä on ollut, what the fuck? Mä joskus kun Opsi tuli, mä tykkäsin katsella jotain Opsi gameplay-videota ja tälleen, ja aloin sitten itse tekee ja mitä helvettiä, haluatko parantaa suoraan? Turpa kiinni Windows! Niin, eli kiinnostui itekin siitä sitten ja siitä se periaatteessa lähti. Amnesia mä aloin tekee sitten niinku videospesiaalina periaatteessa, joo. Mistä nimi tupakkalakko tulee, kysyy X-Touch. Okei. Se tuli jostain, olisinko mä ollut Amikse ykkösellä tai joskus. Oli yksi opettaja ja muuttui toi Amis muuttui savuttomaksi kampuksessa, eli siellä ei saanut polttaa. Ja koska tää herrasmies tykkäs poltella vähän Marlboroa, niin huoltiin sillä tavalla, että ootko tupakkalakossa, ja se nimi on jäänyt vähän päähän tuota. Että siitä se periaatteessa tuli. Onko mahista, jos pelailisit Killing in Allstar tai Sins of Our Past? Kysyy Jimberox. On mahdollista, mä en oo ite pelannut vielä kumpaakaan, niin katsellaan sitä joskus. Vigons kysyy, missä oot töissä? Mitä teet vapaa-ajallasi? Tekisit vaikka 600 supin spesiaali sun töistä tai jotain. Järkivää kymysystä! Eli mä oon töissä semmosessa pikku rakennusfirmassa. Se on semmonen yrittäjä se mun pomo. Ja mitä teet? Turpa kiinni nyt Windows! Säilytä nykyinen värimalli. Älä käytä. No niin. Mitä teet vapaa-ajallasi? Kuten näkyy, mä teen YouTube-videoita, ja nyt ehkä koko aikaa. Mä tykkään pelailla, hengata kavereitten kanssa ja reenata. Mitä nyt fysiikkaa ja tälleen. Te vesihanan, hommatko se Avermedian asennus? No kuulepas, en tiedä, kun en omista Avermediaa. Niin. Mä oon siihenkin jo vastannut, mutta mikä biisi? Biisi on Tuttu Chant. Tuttu chat, dance it to it. And I did a very great dance, I have to say. Victory dance, okei. Okay. Joakim Himi kysyy. Onko tämä kysymys? Ei ole, koska siinä ei kysymysmerkkiä. Onko sinulla vagina? Mä nyt veikkaan, ettei kuitenkaan ole. Kuinka leveä persaukkas on? No semmonen aika sopivan kireä. Kyllä se sentin pari saattaa väkisin aueta, mutta kumpi on parempi? MV2 vai MV3? Mä sanoin, että MV3, koska mä en oo pelannut MV2. Ehkä kun se 5 minuuttia mä rakekuin tässä ekasta pelistä, kun kuoli varmaan tuupiin joka kerta. Oletko missä oot töissä? Pitäisikö sinulle harjoitella työtä suomen kielen taitoa? Eli mä oon töissä rakennusfirmassa. Pidätkö töistäsi? Se on niinku näin. Onko liian pitkä kysymys? Pisesit sitä justin tolle. Ei ole. Mitä syöt aamupalaksi? Vähän kaikkea, mutta tänään mä söin tai join 2 kuppia kahvia ja se riitti. Tykkäätkö PewDiePiesta? Kyllä! Se on paras äijä. X-Pussy, haluatko edittää mun EP:n? En tiedä.
En tiedä, onko aikaa. Huski. X-huski kysyy. Jos puu kaatuu metsässä ja kukaan ei kuule sitä, kuuluko siitä ääni? Tämä on näitä elämän suuria mysteereitä. En tiedä, osaanko mä vastata. Se on ihan sama kuin jos kylällä pieras, että kuka ei siinä lähettävillä, niin sanooko joku, että hyi helvetti sun kanssa? Okei. Okay. The fuck lakko? No, en tiedä. Bluetooth OE. Joo. Kumpi on parempi pelaamaan kodia, sä vai Jimmy? Minä, totta kai. Vaikka en itse rakas olekaan. Kauas meillä on mennyt. 5 minuuttia, ei paha. Chat natte. Ai helvetti, mun polvi pukittaa, no niin. Mitä tekisit, jos morsa tulisi oikeasti ovelle ja kuuluisa Dressmanin paita löytyisi omasta vaalekaalista? Se toki sieltä saattaa muutama olla. 2. Jättääkö siellä repemaanesi? 3. Oletko ottanut vetokisoa ja kisakirjalla bimberilläsi? Okei, vastataan 1. Mitä tekisit? Mä varmaan vetäisin itteeni turpaa ja tai nyt taisi itteeni. Niin. Eipähän jää muistoa siitä, kun morsa raiskattu. Tai kuuluisa Dressmanin paita löytyy omasta vaatikaamista. Siitä muuten lähtis helvetinmoinen chatti sen kanssa, että mitä helvettiä sä siellä teet? Jättäkö Sierra Pemarisi? Ei jätä. Ei jätä. Oletko ottanut ne toki isoja kisakirjailla pimmeillesi? Mä en semmosia niinku tosissaan otettuja vetokisoja, että pikkukisoja otellut kavereitten kanssa ja mitä nyt? On siinä kireitäkin kisoja ollut. Jape HD. Paljon lähtee penkistä? Kysymysmerkki, kiitos. Mitäköhän? Olisiko semmonen 70-75 ehkä, että ei hirveesti. En oo mikään keho tai niinku bodari, että nostelee vaan penkkiä koko ajan. Sen voi sanoa, että tuolta jalkakyykyssä menee jo yli 100 kiloa. HCF Gaming. Onko Sevenillä muhkea pehko? Ylä- vai alapäässä? En tiedä. En ole tavannut Seveniä koskaan. Tuleeko tämä tupakkalakko nimimerkki jonkin näköisestä tupakan polton lopettamisesta? Ei sillai. Mä kerroinkin tossa aikaisemmin, että jos katsoit tätä asiaa. Paradox Finn, oletko pelannut Runescapea? En mä tiedä, kukapa ei olisi. Mä pelailin sitä joskus ala-asteella. Olisiko ollut 4. tai 5. luokalla pelailin joskus sitä. Xekis, naisten mies. Okei. Okay. X-Max. Kuijot noin sepä. Nyt uudet. En tiiä kai, se on varmaan perinnöllistä on, että eipä tai luonnollista ihan sama, ei muhun potoksia oo tungettu. Ajolupa kysyy, oletko tullut kaukaa tulevaisuudesta pelastamaan Suomi Communityn ja varmistamaan, että se jatkuu tulevaisuudessa? Olen uskoon tullut Albino Ranskasta, kuka sinä olet? Tossa oli varmaan järkevin kysymys näistä kaikista. Järkevin. Tai toi viimeinen osa siitä, mutta oletko tullut kaukaa kyllä? En tiedä. Tämä alkoi salaisuus, mutta en ole tullut todennäköisesti pelastamaan Suomen Communityä, koska se tulee jatkumaan hyvissä merkeissä. Olen uskoon tullut Albino Ranskasta, kuka sinä on. Jos totta puhutaan, niin olen lakko. Okei. Okay. Zauni kysynyt, oletko alfa? Jos et, niin miksi? En ole alfa. Olen alfa uros. They call me Petsku. Terve Petsku. Mikä on sun lempimusiikkilaji? Täytyy sanoa, että tää on kyllä paha. Ehkä tämmöset rockibiisit. DNB, drum and bassit, dubstepit, elektro. Kaikki tommoset hyvät.
hyvät biisit. Mikä on sun lempi... Mitä? Mikä on sun lempi eläin? Täytyy sanoa, että kissa. Koska meillä on kissa ja se on haren. Kunhan vaan pitää turpansa kiinni. Tissit vai perse? Perse. Mikä sai innostuksen tekemään amnesiaa? Se vaan oli sillä, että joskus 100 subin paikkeilla, että oho, vois tehdä jotain spesiaalia. Joku ehotti mulle, että tee kommentaria. Ja koska mulla ei ollut koneella sillä muita pelejä siinä hetkellä kuin amnesia, niin mä teen siitä. Tykkäätkö tulisesta ruuasta? Tykkään. Ever Black Brownie kysyy, pystytkö tekemään silleen, että katsojat ehdottaa sulle jotain pelejä ja sä teet videon siitä, kun kokeilet sen. No joo, se on ihan hyvä idea. Hyvä idea kunhan vaan ne on ilmaisia pelejä, ettei tarvii ostaa kaikki. AGZ PS3 kysyy, mitä kaikkia pelejä sun on? Mulla ei pleikalla paljon paskaakaan. Siellä nyt on MV3, Black Ops, MV2, Skate 3, mitäs muita siellä on? Sori, mulla on enää ihan helvetin tukossa. Dunge on siekä 3. Hättinen. En muista niitä kaikkea. Snaltti kysyy. Mikä mikki? Tää on Pikmenin tämmönen headsetti. Mikä kone? En mä tiedä, tämmönen LG-läppäri. Maksa 500 joskus syksyllä. Mikä näppis? Ei ole erillistä. Mikä hiiri? Tämmönen, en mä tiedä, perus laserhiiri. Langallinen. Ja maksaa joku 8 €, että mua ei kiinnosta mikä hiiri on. Mistä tuo nimi oikeasti tulee vai... Mitä? Vai tuleeko nimi sinun tupakkalakosta? Mun nimi oikeastaan tulee X-lakosta, koska minä en enää ole siinä lakossa. Miksi aloit tekemään videoita YouTubeen? Koska se tuntuu ihan sillai kivalta saada itse jotain aikaa. Ja saada sillai palautetta siitä. Se tuntuu oikein mukavalta. Kommentteja mä luen. Periaatteessa kaikki kommentit, mitä mulle tulee. Niitä on ihan parasta lukea. Vlogi kysyy, ootko saanut Simsissä naisia? ei, en ole pelannut Simsia yhtään. Imaissi, mikä viina on parasta? Mä en sillä lailla koskaan raakana juo mitään, että... Mitään viinaa. Olet rädöt kaikkien kanssa periaatteessa, mutta jos täytyy sanoa, niin... Tule helvet. Jotain viskiä mä juon enemmän kuin viinaa. Tälleen, mutta... Joo. Mr. Tomer, 98. Asutko omakoti rivitalo vai kerrostalossa? Asun omakotitalossa. Vai? V3B kysyy, poltatko, juotko? No mä poltan silloin, kun mä juon, se on selvää, mutta mä juon noin. Tänne hirveen monta kertaa kuussa, ehkä semmonen 2-4 kertaa. Riippuu, onko viikonloppuna muita järkevää tekemistä. Mikä sun on lempibändi? Kysyy Kuiterherofani 456. Ei ole lempibändiä periaatteessa. Mä kuuntelin joskus pari vuotta sitten Panteraa ja tämmöstä, että se oli huippua silloin ja... Mutta nyt on siirtynyt tohon koneen musiikkiin enemmän, niin ei sillä väliä. Monta vuotta oot kysynyt Mr. Tomer 98. Mä oon täyttänyt just viime kuussa 19. Pahis on number one. Pitäisikö mun subaa sun? No kuulet pahis! Minäpä kerran! Siinä! En mä osaa oikein sanoa sitä. Kaikki supais tykkää mun videosta, siinä se on.